Hei kaikille. Tervetuloa tähän Koforen uuteen webinaarisarjaan G-Talks. Tässä ensimmäisessä webinaarissa meillä on aiheena testiautomaatio ja siitä, miten Verohallinto on ottanut testiautomaation käyttöön. Minä olen Iiri Salanen Qentinel Finlandista ja me tehdään yhdessä tämä Koforen ja Qentinel Finlandin kanssa. Ja mulla on tänään vieraana ja asiantuntijana Verohallinnon Janne Suortti. Tervetuloa Janne mukaan. Kiitos Iiris. Katsotaan vähän meidän ohjelmaa tarkemmin. Okei, se hyppäskin meillä yli vähän slaideja, mutta eipä hätää. Eli niin kuin sanoin, niin meillä on testiautomaatio on tämän päivän aiheena ohjelmassa käydään läpi, mitä yleensäkin tarkoitetaan testiautomaatiolla ja sitten taas toisaalta, kuten sanoin, niin miten Verohallinto on ottanut testiautomaation onnistuneesti käyttöön ja mitä sen avulla on myös saavutettu. Ja sitten lopuksi me käydään vielä Jannen kanssa yhdessä läpi sitä, että miten tässä itse Verohallinnon suuressa valmishankkeessa, kuinka siellä ollaan tämä testiautomaation hyöty saatu näkyväksi, miten me nähdään, mitä hyötyä se on tuottanut. Ja lopuksi meillä on tuossa noin 10.45 tällainen kysely- ja vastausosio, ja toivottavasti saatte meille kysymyksiä, ja erityisesti Jannelle, kun Janne on paikalla täällä, voitte laittaa kysymykset suoraan sinne chattiin tässä meidän keskustelun aikana tai meidän puheenvuorojen aikana ja palataan niihin siellä lopussa sitten. Me tallennetaan tämä webinaari, eli jos joudut lähtemään kesken kaiken pois, niin voit hyvin sitten palata siihen myöhemmin. Eli sulle lähetetään sähköpostiin sitten linkki siitä tästä tallenteesta. Hyvä. Mä vähän kerron, kuka mä olen. Mä olen siis Iiri Salanen Qentinel Finlandista ja olen osa meidän myyntitiimiä. Vastaan meidän muutamasta suuresta asiakkuudesta ja tietysti yksi mun tärkeä ja erittäin tärkeä asiakkuus on Verohallinto. Ja voin sanoa, että on ihan huippuhienoa päästä Jannen kanssa tänään kertomaan, mitä me ollaan saatu aikaiseksi tuolla Verohallinnossa. Ja voin sanoa, että tämä on tämmöinen minullekin tuo merkitystä tähän mun työelämään, eli tosi tärkeä asia, että tämä onnistuu. Mitä mä teen? Mä pidän huolta meidän asiakkaista. Katson, että meidän asiakkaalla on kaikki hyvin, ja sitten taas toisaalta haluan myös miettiä, että millä tavalla meidän asiakkaat voisivat vieläkin paremmin siinä, mitä he tekevät. Ja tämä tietysti tapahtuu yhdessä meidän työntekijöiden kanssa ja meidän huipputiimin kanssa. Ja mulla on tuolla EX-merkkinä siitä, että työntekijäkokemus on ihan äärettömän tärkeä meillä Qentinelissä. Ihan siitä syystä, että meidän asiakkaat myös voi sitten hyvin. Mutta mä oon siirtynyt pari vuotta sitten vasta IT-alalle ja joutunut itse käymään aika paljon perusteita läpi tässä ja oppinut joka päivä uutta. Ja opin edelleen sitä paljon yhdessä asiakkaiden ja meidän tiimiläisten kanssa. Ja ajattelin, että aloitetaan tämä sillä, että mitä tuo testiautomaatio yleensäkin on, eli ihan perusteista. Hyvä. Eli mitä se testiautomaatio nyt sitten on? Tästä kuulee monta nimeä, on testausautomaatio, testiautomaatiota, robottitestausta, on vaikka mitä. Mutta tämähän on ihan yksinkertainen juttu periaatteessa, eli se tarkoittaa sitä, että ihmisen sijaan sitä tietojärjestelmää testaa sovellus, eli se testirobotti. Toisin sanoen siis se testiautomaatio on ihan tämmöinen sovellus, joku sanoo, että se on jopa koodin pätkä, joka annetun briefin mukaisesti sitten testaa sitä liiketoiminnan tietojärjestelmää ja etsien sieltä niitä korjattavia virheitä. No sitten tullaan tähän mielenkiintoiseen asiaan tietysti, että onko se ihminen vai robotti ja mikä ero niillä nyt sitten on. Tämä on tietysti paljon tänä päivänä muutenkin esillä, mutta robottihan tietysti on huomattavasti paljon nopeampi kuin ihminen. Ihminen ei millään oikeastaan pärjää sille ohjelmoidun tekoälyn vauhdille.
Et samassa ajassa, jos ajatellaan, niin vaikka ihminen on suorittanut yhden testin, niin kone voi suorittaa jopa vaikka 20 testiä. Robotti on tietysti myös käytettävissä 24/7. Ihminen tarvitsee ainakin vielä unta, lepoa ja hyvä niin. Robotti ei tee myöskään sitten väsyneenä inhimillisiä virheitä tai jos sanotaan, että on hyvinkin tällaista rutiininomaista työtä, niin siinä helposti sitten tapahtuu joku virhe, niin robotilla ei tällaista käy, jos se on asetettu sen briefin mukaisesti oikein. Robotin testiajot on yleensä myös helppo tallentaa, tarkastella sen prosessin etenemistä ja se tietysti nopeuttaa näitä korjaustoimenpiteitä sitten. Ihminen on mun mielestä kuitenkin korvaamaton tutkivan testaamisen tekijä edelleenkin. Eli se, minkä takia robotit on myös hyvä tässä testiautomaatiossa, niin on varmaankin se, että tämmöiset toistuvat ja rutiininomaiset testit saadaan siirrettyä koneen tehtäväksi ja sen ansiosta sitten ihmiselle jää aikaa tehdä selkeästi mielenkiintoisempaa testausta tai sitten muuta arvokasta työtä. Ja se tutkiva testaushan on monesti sitä, että sitä ei kone pysty tekemään, niin jätetään se ihmistyö siihen. No mitä hyötyä siitä testiautomaatiosta on? Tuossa me tietysti kuultiin jo, että miten paljon nopeampi se on ja muita asioita, mutta sitten me ehkä tähän hyötyyn kannattaa, palataan tähän muuten myös siellä meidän valmishankkeen business case-osiossa, mutta käydään tässä ehkä vähän läpi tätä, että mitä kannattaa miettiä siinä lähtövaiheessa, että mitä yleensäkään, mitä tavoitellaan, minkälaista hyötyä tavoitellaan testiautomaatiolla. Tietysti se, että me turvataan se riittävä laatu kaikissa tilanteissa voi olla ihan tämmöinen primääri tavoite. Mutta sitten kannattaa miettiä, että onko meillä pyrkimys ihan tämmöiseen täydelliseen virheettömyyteen ja silloin tarvitaan tietysti kattavasti niitä testejä. Ja se robottitestaus antaa meille mahdollisuuden siihen. Usein ja ehkä eniten, mihin itse törmään meidän asiakkaiden kanssa, niin keskustelut alkaa tästä säästötoimenpiteestä, mutta säästäminen, siinä tulee ihan varmasti säästöä ja kuten me kohta tuossa nähdään esimerkiksi tässä veron keississä, niin säästöä tulee, mutta se ei tule yleensä siinä alussa. Eli vaaditaan yleensä aluksi investointia ja sitten vasta hyötyä näkyvälle. Tämän hetken ehkä tärkein hyöty, mitä haetaan ja mikä keskusteluissa on, niin on, että me pystytään nopeuttamaan prosessia. Eli mitä nopeammin me löydetään virheitä ja päästään niitä korjaamaan, niin sitä nopeammin sitten saadaan julkaistua uutta. No, tässä voisin, jos te olisitte paikan päällä kaikki, niin mä sanoisin, että nostakaa kädet pystyyn, joilla on sen tyyppinen ohjelmisto, joka on tärkeä sille liiketoiminnalle. Voisin sanoa, että varmaan lähes kaikki nostaisi kädet siinä vaiheessa pystyyn. Eli kyllä tämä on tätä nykypäivää, että ohjelmistot ovat tärkeitä siellä taustalla, ne järjestelmät. Jos me ajatellaan, niin meillä on monesti jopa useita kymmeniä tai jopa ihan satoja erilaisia käyttöjärjestelmiä ja yhä useampi niistä on kaiken lisäksi pilvessä. Osa toki käyttää vain ihan muutama työntekijä, mutta osa käyttää jopa kaikki asiakkaat. Sitten ajatellaan, että toiset järjestelmät saattaa päivittyä ehkä kerran kvartaalissa, mutta sitten osa päivittyy ehkä jopa joka viikko, jos se on siellä pilviversioina. Se tarkoittaa usein sitä, että niitä versiopäivityksiä saattaa tulla jopa vuodessa 1000. Ja ne kaikki vaikuttaa niihin yleensä tärkeisiin liiketoimintaprosesseihin. Sitten kun me vielä mietitään, että se yksittäinen sovellus tai järjestelmä, niin se yleensä ajatellaan, että no, kun me saadaan varmistettua se ja että se toimii täydellisesti, niin mutta kun se toisaalta sitten kun se liitetään semmoiseen niin kuin useampien järjestelmiin, niin se koko ekosysteemi saattaa olla vaarassa, ellei pystytä varmistamaan riittävällä testaamisella sitä. Ja jos me mietitään jotain
esimerkkiä, niin esimerkiksi kun Google Maps ajatellaan, jos siellä oikeasti tapahtuisi niin, että puolen tunnin ajan reittejä ohjattaisiin väärin 500 kilometriä länteen tai itään, niin ollaanko me missä silloin ja missä kukakin on ja kuinka sekaisin tämä maailma on, niin se olisi tosi, tosi sekaisin. Puhumattakaan jostain terveydenhuollon järjestelmistä. Kuten äsken tuossa sanoinkin, ei testaamista pitää tehdä niin paljon nykyään, että se on aivan selvää, että manuaalinen testaus ei pian enää riitä siihen, että me varmistetaan näitä kompleksisia ekosysteemeitä. Ja tämä on se syy, minkä takia testaaminen on yksinkertaisesti muodostunut ihan siis merkittäväksi pullonkaulaksi monesti siinä ohjelmistoista ja IT:stä puhuttaessa. Ja just tämän takia se testiautomaation merkitys kasvaa. Tämä on mun ajatus tähän asiaan. Nyt mennään itse asiassa tuohon kaikista mielenkiintoisimpaan, eli miten tässä Verohallinnon tapauksessa, miten Verohallinto otti mukaan testiautomaation, mistä syystä ja minkälaisin tuloksiin? Ole hyvä, Janne. No. Luovutaan sulle tämä. Kiitos, Iiris. Eli tosiaan katsotaan, minkä takia Verohallinto on ottanut testiautomaatiota käyttöön, mitä kaikkea siihen liittyy. Ja mä olen tosiaan Janne Suortti. Tosiaan toimin tuolla Verohallinnon kehitys- ja tietohallintayksikössä testausasiantuntijana, pääasiallisena työtehtävänä niin testiautomaation koordinointi. Ja tuohon kokonaisuuteen kuuluu tuon testiautomaatio kokonaisuuden hallinta, tavoitteiden asettaminen ja niiden seuranta, raportointi eteenpäin ohjausryhmälle ja sitten toimin tällaisena yhteyshenkilönä testiautomaation liittyen ihan Verohallinnon sisäisesti ja tietyissä tilanteissa myös ulospäin. Ja alkuun muutama sananen ihan itse Verohallinnosta. Osalla saattaa olla vähän sellainen näkemys, että Verohallinto on vielä vähän vanhanaikainen ja kankea virastomainen toimija, mutta todellisuudessa Verohallinto on Suomessa ihan IT-kehityksen kärkikahinoissa. Erityisesti julkiset toimijat huomioiden, mutta myös moniin yksityisiin toimijoihin verrattuna. Ja tässähän taustalla on se, että verotuksen toimittaminen on pitkälti tietojen käsittelyä. Ja siihen on pitänyt löytää erilaisia apuvälineitä, jotta meillä ei olisi täällä se tilanne, että käytännössä puolet Suomen kansasta toimittaa toisen puoliskon verotusta. Ja digitalisaatio ja tekniset innovoinnit on ollut siinä todella tärkeitä apuvälineitä. Meillä on Verohallinnossa myös tosi vahva kokeilukulttuuri, jonka myötä pystytään omaksumaan uusia työskentelytapoja ja tekniikkoita aika pienellä kynnyksellä. Ja uskon, että tämä on ollut meillä apuna myös tämän testiautomaation käyttöönotossa. Sitten vähän tätä esityksen sisältöä omasta puolestani, eli käydään läpi sitä, mihin tätä testiautomaatiota meillä pääasiallisesti käytetään, eli regressiotestausta, mitä se on, mitä haasteita siihen liittyy ja miten testiautomaatio siinä on avuksi. Sen jälkeen lyhyesti tuosta Verohallinnon valmishankkeesta, minkä takia sen yhteydessä on tuo testiautomaatio otettu käyttöön ja miten se meillä Verohallinnossa käytännössä toimii. Ja lopuksi sitten jokunen sananen siitä, mitkä ovat omien kokemusteni perusteella tärkeitä seikkoja, mitä kannattaa ottaa huomioon testiautomaatioprojektia suunniteltaessa. Ja vähän myös sitä, että miten testiautomaatiota voi ajatella sijoituksena. Eli alkuun, mitä on regressiotestaus? Varmasti monelle kuulijalle termi onkin jo entuudestaan tuttu, mutta osalle saattaa olla vielä vieras. Eli kuten tuossa Iiriksen esityksessäkin kävi ilmi, niin tällaiselle nykyaikaiselle ketterälle ohjelmistokehitykselle on luonteenomasta se, että siellä tapahtuu paljon ja tapahtuu usein. Eli eletään tällaisissa sykleissä, joissa aina kehitetään uutta ja julkaistaan uutta. Ja totta kai testaus on näissä sykleissä tärkeässä osassa, että se mitä näissä on kehitetty, niin varmasti sitten myös toimii sen julkaisun yhteydessä. Ja sen lisäksi, että on tärkeää testata totta kai kaikki uudet toiminnallisuudet ennen niiden julkaisua, niin näiden kehityssyklien yhteydessä on hyvä testata myös se, että se mitä on kehitetty aiemmin ei ole mennyt rikki tätä uutta kehitettäessä. Ja tämän aiemmin toteutetun kokonaisuuden uudelleen testausta kutsutaan regressiotestaukseksi. Tätä termiä tulen käyttämään tässä
seuraavien kalvojen aikana hyvinkin paljon. Sitten tällaisissa isoissa järjestelmissä, joihin liittyy paljon keskinäisiä riippuvuussuhteita, paljon tällaisia toiminnallisuuksia, niin usein järjestelmään tehtävillä muutoksilla voi olla hyvinkin yllättäviä vaikutuksia. Sitä voi mieltää ikään kuin isona hämähäkin seittinä, missä yhtä lankaa nykäisemällä saattaakin tulla yllättäviä vaikutuksia ympäri koko verkkoa. Ja perinteinen testaus yleensä keskittyy lähinnä sen langan ympärille, jota ollaan kulloinkin nykimässä, mutta niitä muutoksia voi tosiaan tapahtua ympäri verkkoa, ja sitä varten meillä tulisi olla regressiotestausta, joka varmistaa sitten, ettei yllättäviä muutoksia ole tapahtunut muuallakin kuin sen langan yhteydessä, jota ollaan nykimässä. Ja ongelmaksi tässä muodostuu sitten se, että kun järjestelmä kasvaa riittävän kompleksiseksi, riittävän isoksi, siinä on paljon toiminnallisuuksia, näitä julkaisuja on ollut paljon, niin se, mitä kaikkea jokaisen uuden julkaisun yhteydessä pitäisi regressiotestata, sen määrä totta kai kasvaa koko ajan. Toinen haaste on se, että kun näitä julkaisuja tulee usein, niin totta kai näitä regressiotestejä pitäisi myös suorittaa riittävän usein, jotta se toimintavarmuus pystytään takaamaan jokaisen julkaisun yhteydessä. Ja tätä myöten regressiotestaus perinteisin ihmisresurssein käy tosiaan ensin haastavaksi, lopulta käytännössä mahdottomaksi. Eli tosiaan jätin siihen, että mitä haasteita tuohon regressiotestaukseen liittyy, ja se, että miten testiautomaatio sitten pystyy tässä meitä auttamaan. Eli testiautomaation myötä näitä samoja testejä pystytään toistamaan useita kertoja uudelleen ja uudelleen, ja sen myötä regressiotestauksesta tulee nopeampaa ja tehokkaampaa. Ja hyvin suunnitellulla testausautomaatiolla pystytäänkin parhaimmillaan kattamaan hyvin suuri osa jokaisen julkaisun yhteydessä tarvittavasta regressiotestauksesta. Ja toinen verkkoesimerkki, äsken oli hämähäkin seitti, nyt olisi tällainen turvaverkkoesimerkki, eli testiautomaatiota ja toimivaa regressiotestausta voi ajatella tällaisena turvaverkkona sellaisissa tilanteissa, että siinä verkon yläpuolella voidaan rakentaa uutta, ja jos jotain sieltä tippuu, niin verkko on alhaalla ottamassa sen kiinni. Ja silloin, kun saadaan nämä tippuvat kokonaisuudet ajoissa kiinni, eli käytännössä havaitaan virheet mielellään jo kehitys- tai testausvaiheessa, niin estetään niiden päätyminen siihen julkaistavaan versioon, jonka myötä virheitä ei sitten näkyisi järjestelmän loppukäyttäjille eikä asiakkaille. Sitten tuosta meidän valmishankkeesta, eli osa kuulijoista on ehkä kuullutkin tällaisesta Verohallinnon valmishankkeesta. Kyse on tosiaan Suomen mittakaavassa erittäin suuresta IT-projektista, melkeinpä Suomen historian suurimmasta. Ja siinä on jopa 70 vanhaa verotusjärjestelmää korvattu yhdellä valmisohjelmistolla nimeltä Gentax. Ja tuo Gentax on amerikkalaisen Fast Enterprisesin kehittämä verotusjärjestelmä, joka on Amerikassa käytössä monessa osavaltiossa, ja lisäksi se on käytössä monissa maissa ympäri maailman. Ja tuon Gentaxin lisäksi tuossa valmishankkeessa sitten kehitettiin meidän asiakasportaalina toimiva Oma Vero, joka on varmasti monelle kuulijalle jo tuttu entuudestaan. Ja aiemmin kun oli puhetta, että kun on tällaisia monimutkaisia tavallaan erittäin paljon sisäisiä riippuvuussuhteita sisältäviä järjestelmiä, niin tämä meidän valmisohjelmisto on malliesimerkki tällaisesta. Ja tosiaan sen lisäksi, että tämä meidän järjestelmän sisäinen toiminta on totta kai monitahoista, niin järjestelmä sisältää myös lukuisia rajapintoja ympäriinsä. Verotus on kuitenkin tärkeässä roolissa ympäri yhteiskunnan, ja sen myötä meidän verotusjärjestelmään sisältyy tällaisia rajapintoja, muun muassa VRK, YTJ-järjestelmien, pankkien tietojärjestelmiin, ulosoton järjestelmiin ja niin poispäin. Ja sen lisäksi, että toi meidän verotusjärjestelmä on jo valmiiksi monitahoinen kokonaisuus, niin se myös elää koko ajan.
sitä kehitetään, sitä muutetaan, verotusympäristö muuttuu, verotuslait muuttuu ja nämä totta kai pakottaa koko ajan myös järjestelmää muuttumaan. Ja sitten tosiaan tuosta toimintavarmuuden merkityksestä. Se on sellainen kokonaisuus, joka ohjaa pitkälti verohallinnon toimintaa, on ollut todella tärkeänä tekijänä tuossa valmishankkeen taustalla, sellainen, mikä meillä verohallinnossa pitää koko ajan ottaa huomioon. Niin kuin tiedätte, niin verohallinto on Suomessa vastuussa verotuksen oikea-aikaisesta ja oikeudenmukaisesta toimittamisesta, ja toimiva verotus on yksi yhteiskunnan tärkeimmistä peruspilareista, koska sillä käytännössä rahoitetaan koko yhteiskunnan toiminta. Ja Suomessa perinteisesti verotuksesta on tehty monille asiakkaille monessa mielessä helppoa. Siinä mielessä, jos mietitään, että me saadaan jokainen kotiimme valmiiksi esitäytetty veroilmoitus, monen ei siihen tarvitse tehdä paljon mitään muutoksia. Eli veroilmoituksen toimittaminen ei ole samanlainen valtava prosessi, joka vaatii pahimmillaan viikon vapaaksi ottamista töistä ja ulkoisen konsulttitoimiston, kuten tilitoimistojen avuksi palkkaamista. Tällainenhän se käytännössä on esimerkiksi Amerikassa. Lisäksi meillä Suomessa suhtaudutaan hyvin positiivisesti verojen maksamiseen. Tietenkään kukaan ei varsinaisesti tykkää veroja sinänsä maksaa, mutta me hyvin ymmärretään niiden merkitys. Tiedetään, mitä kaikkea hyvää me saadaan yhteiskunnassa veroilla aikaiseksi. Ja jos vertaa esimerkiksi suomalaista mentaliteettia monen muun maan, esimerkiksi Etelä-Euroopan maiden toimintaan, niin meillä on huomattavasti vähemmän esimerkiksi harmaata taloutta. Ja verohallinnon viime vuonna teettämän selvityksen mukaan jopa 96% suomalaisista pitääkin verojen maksamista kansalaisen tärkeänä velvollisuutena. Ja meille tosiaan sen takia, että toimintavarmuuden jatkuva ylläpito on äärimmäisen tärkeää, että hyvällä toimintavarmuudella me varmistetaan kansalaisten positiivinen suhtautuminen verotukseen jatkossakin ja mahdollistetaan sitten yhteiskunnan toimintojen kannalta elintärkeiden verotulojen kertyminen myös jatkossa. Ja tosiaan se, millä tätä toimintavarmuutta on valmishankkeessa lähdetty tavoittelemaan, on erittäin runsas testaus. Käytännössä jokainen tämän valmisohjelmiston käyttöönottovaiheista, jokainen julkaisu on vaatinut erittäin suuren määrän testausta. Ja pääosin tuo testaus uusien toiminnallisuuksien osalta tehdään aina ensin manuaalisesti. Mutta niin kuin aiemmin kerroin noista regressiotestaukseen liittyvistä haasteista, niin samat haasteet pätee myös tässä valmiskokonaisuudessa. Ja tosiaan nuo regressiotestauksen haasteet tunnistettiin jo tuossa valmishankkeen varhaisessa vaiheessa. Eli ongelmat on juuri nämä perinteiset. Kun uutta toiminnallisuutta tulee koko ajan lisää, niin julkaisujen yhteydessä tarvittavien regressiotestien määrä kasvaa koko ajan. Ja lisäksi kun julkaisut seuraa toisiaan, niin nämä regressiotestit tulee toistaa riittävän usein. Ja tätä yhtälöä kun mietittiin, niin todettiin, että tuo regressiotestaus kokonaan manuaalisesti tulisi olemaan käytännössä mahdotonta. Ja muita isoja IT-kehitysprojekteja seuratessa niistä saatujen oppien perusteella ihan ulkomaita myöten, niin nähtiin, että testiautomaatio voisi olla potentiaalinen ratkaisu näihin regressiotestauksen haasteisiin. Sen myötä sitten järjestettiin asiasta kilpailutus. Ja sen perusteella verohallinnon testiautomaatiokumppaneiksi valikoitui Tietokarhu ja Gentinel. Gentinel valikoitui mukaan sen vuoksi, että heillä on erittäin vahva testiautomaatio-osaaminen ja Tietokarhu sen takia, että heillä oli entuudestaan erittäin vahva osaaminen verotukseen liittyen, koska he olivat olleet mukana kehittämässä verohallinnon järjestelmiä useita vuosia. Kaikki alkoi Proof of Conceptilla, joka toteutettiin syksyllä 2015, ja siinä toi testiautomaatioratkaisu havaittiin verohallinnon tarpeita vastaavaksi ja toimivaksi. Ja ton testiautomaatioratkaisun valinnassa oli tärkeää sen muunneltavuus ja ylläpidettävyys. Tiedettiin ja tunnistettiin jo silloin, että toi verotusohjelmisto elää, ja testiautomaatiokokonaisuuden pitää elää siinä sen mukana.
tällä kokoonpanolla jatkettiin aina tuohon viime syksyyn asti ja silloin järjestettiin asiasta uusi IT-asiantuntijakilpailutus ja sen perusteella sitten yhteistyötä jatkettiin Gentinelin kanssa 6 vuoden sopimuksella. Tuosta syksystä 2015 eteenpäin testiautomaatiota on kehitetty, testitapauksia lisätty ja testitapausten määrä onkin kasvanut koko ajan. Ja ei olla mihinkään vieläkään lopettamassa, vaan testitapauksia lisätään edelleen jatkuvasti. Tällä hetkellä tällaisia testitapauskokonaisuuksia meillä on jo lähes 4500 kappaletta ja noi sisältää yksittäisiä tarkistettavia kohteita yli 14 000. Tällä hetkellä me ajetaan testiautomaatiotestejä 2 ympäristöä vasten ja meillä on käytössä yli 30 testirobottia per ympäristö. Ja nuo testirobotit tässä yhteydessä on siis testiautomaation käyttöön konfiguroituja työasemia. Sitten siitä, että miten tuollainen testiautomaatiotapaus meillä verolla rakentuu. Eli kaikki lähtee siitä, että liiketoiminnan puolella substanssiasiantuntijat ensin miettii, että mikä on se kokonaisuus, mikä halutaan tuoda mukaan testiautomaatioon. Siellä tehdään priorisointia, mietitään, että mitkä on ne toiminnan kannalta kaikista kriittisimmät kokonaisuudet. Jos ne hajoaisi, niin niillä olisi erittäin suuri taloudellinen merkitys tai vaikutuksia erittäin suureen asiakasjoukkoon. Ja totta kai mietitään, että onko sellaisia toiminnallisuuksia, jotka on havaittu jo muuten haavoittuviksi ja helposti hajoaviksi. Ja tällä tavallaan mentaliteetillä mietitään, että mikä se testiautomaatiokokonaisuus on ja sen perusteella nämä meidän substanssiasiantuntijat kirjoittaa sitten testitapauksen kuvaukset. Ja nuo testitapauksen kuvaukset tulee sitten testiautomaatiotiimille, jossa testiautomaation toteuttaja kirjoittaa niin sanotun skriptin. Iiris käytti tuossa aiemmin termiä briefi, eli käytännössä tällainen kuvaus, jonka perusteella robotti sitä testiä suorittaa. Ja tosiaan sitten se annetaan robotille ja siitä lähtee testi pyörimään. Ja noita käytäntöjä, mitä meillä testiautomaatioon liittyy, tosiaan niin kuin mainitsin, niin testejä ajetaan 2 testiympäristössä. Meillä on erikseen sovellushallinnon testiympäristö. Siellä sovellushallinnassa meillä tehdään hyvin nopeasyklistä pienkehitystä, jossa julkaisut tapahtuu käytännössä ihan viikoittain. Ja sitten meillä on projektien, isompien projektien oma testiympäristö ja niissä julkaisut sitten on harvemmin, mutta ihan yhtä lailla regressiotestaus ja testiautomaatio on siellä tärkeässä roolissa. Ja testit käynnistyy meillä ajastetusti, eli ei tarvitse kenenkään jäädä sinne istumaan ja manuaalisesti niitä testejä käynnistelemään, mutta sekin on tarvittaessa mahdollista. Jos me halutaan muuttaa ajastusaikatauluja ja halutaan käynnistää testejä poikkeusaikataululla, niin niitä voidaan käynnistää milloin tahansa. Ja verohallinnossa me ajetaan tämä meidän automaatiotestikokonaisuus öisin, ihan siksi, että meillä on kuitenkin niin laaja testiautomaatiokokonaisuus, meillä on paljon testirobotteja ja kun nämä robotit yhtäaikaisesti työskentelee yhdessä ympäristössä, niin se kuormittaa sitä ympäristöä väkisinkin. Ja kun testiautomaatio toimii öisin, niin sillä varmistetaan, että ympäristö rauhoittuu sitten päivisin sitten taas muuta työskentelyä varten. Ja tosiaan sitten noista öisistä testiautomaatioajoista muodostuu aina aamuksi raportti, joka käydään läpi. Raportista on nähtävissä ihan testikohtaisesti, testivaihekohtaisesti, mitkä on mennyt onnistuneesti läpi ja missä on mahdollisesti tullut virheitä. Nuo virheet analysoidaan, testirobotti ottaa virheistä kuvakaappaukset ja sitten käynnistetään sen perusteella tarvittaessa korjaustoimenpiteet. Ja sellaisia tärkeitä käytännön asioita, mitä meillä testiautomaatiossa verohallinnossa on, niin tosiaan testiautomaatio pyörii vain ihan testiympäristöissä, ei missään tuotantoympäristöissä. Ja lisäksi testiautomaatiossa hyödynnetään vain ja ainoastaan kuvitteellista asiakasdataa. Sitten testiautomaatiossa meillä on käytössä ketterät menetelmät. Ne on ollut kyllä käytössä ihan alusta alkaen. Eli meillä on tällainen sprinttimalli. Yhden sprintin kesto on 2 viikkoa ja jokaista sprinttiä varten asetetaan aina tavoitteet ja sprintin päätteeksi sitten muodostetaan raportit ja katsotaan, että mitä kaikkea on ehditty tekemään.
Ja sen lisäksi, että me lisäillään koko ajan uusia testitapauksia, niin totta kai tuota testiautomaatiokokonaisuutta myös kehitetään jatkuvasti ja olemassa olevia testejä optimoidaan. Ja niin kuin sanoin, että tuo meidän verotusjärjestelmä elää koko ajan ja sinne tulee muutoksia, niin noihin muutoksiin myös reagoidaan nopeasti testiautomaation puolella. Eli testitapauksia päivitetään vastaamaan järjestelmään tulleita muutoksia. Ja testiautomaatio on meillä jatkossakin tärkeässä asemassa. Valmishanke on saatu päätökseen onnistuneesti. Tällä hetkellä meillä on käynnissä AVA-hanke, missä testiautomaatio on tärkeässä roolissa. Ja testiautomaatio tulee olemaan jatkossakin isoissa, keskikokoisissa ja suurissa projekteissa tärkeässä roolissa sekä jatkuvasti tuolla meidän sovellushallinnan nopeasyklisessä pienkehityksessä. Saanko tässä vaiheessa kysyä? Toki. AVA-hanke. Joo, AVA-hanke tosiaan oli tällainen valmishankkeen seuraaja, missä sitten tuodaan tuonne meidän verotusjärjestelmään auto- ja valmisteverot. Eli noin. Siitä tulee tämä lyhenne AVA. Hyvä tarkennus. Kokonaisuudessa voidaan sanoa, että Verohallinnon testiautomaatioprojekti on erittäin onnistunut ja tuon onnistumisen taustalla on totta kai monia tekijöitä. Me tehdään hyvää yhteistyötä meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, eli meillä on jatkuva dialogi, jatkuvaa keskustelua, hyvin avointa keskustelua. Ja meidän testiautomaatioratkaisu on muunneltavissa ja sitä myöten pystytään nopeasti reagoimaan just noihin verotusympäristön, verotusjärjestelmän muutoksiin. Testiautomaatioon on meillä panostettu pitkäjänteisesti alusta alkaen ja myös riittävästi. Ja tosiaan se, että meillä on se liiketoiminta siinä koko ajan mukana. Siellä on ne substanssiosaajat, jotka on tärkeässä roolissa sen määrittelemisessä, että mitä testiautomaatiossa pyörii. Ja totta kai tärkeässä roolissa myös niiden tulosten arvioimisessa ja korjausten käynnistämisessä. Ja tosiaan uusia testejä lisätään, olemassa olevia ylläpidetään, eli me ei päästetä tuota testiautomaatiokokonaisuutta niin sanotusti pilaantumaan. Eli jos testiautomaatiokokonaisuutta ei ylläpidetä, mutta järjestelmä muuttuu, niin totta kai ne testit käy jossain kohtaa hyödyttömiksi. Ja tärkeää on myös se, että tuo testiautomaatio meillä pyritään huomioimaan noissa isoissa projekteissa jo suunnitteluvaiheessa. Ja tässä lievästä yhdennäköisyydestä huolimatta en ole minä tässä kuvassa, vaan meidän tietohallintojohtaja Jarkko Levasma. Ja Jarkon terveisistäkin selkeästi käy ilmi se, että kuinka tärkeässä roolissa testiautomaatio on nimenomaan tuon toimintavarmuuden kannalta. Eli testiautomaatioiden myötä meidän tietojärjestelmien laatu on parempi. Pystytään takaamaan sellaiset palvelut, mihin oikeasti täällä Suomessa on verotukseen liittyen totuttu. Sitten muutama sananen vielä siitä, että mitkä koen itse tällaisen toimivan testiautomaation edellytyksiksi. Ja moni niistä on tullutkin tuossa jo aiemmin esityksen aikana ilmi, lyhyt kertaus ehkä osaltaan. Tärkeää on muistaa, että pelkkä testiautomaatio itsessään ei vielä tee autuaaksi, vaan se vaatii alusta alkaen riittävästi aikaa, vaivaa, suunnitelmallisuutta ja resursointia. Ja testiautomaatiota ei kannata ajatella pelkkänä tekniikkana, vaan paras lopputulos saavutetaan aina, kun siinä on se liiketoiminnalta saatava substanssiosaaminen mukana. Ja kuten tuossa aiemmin totesin, niin tuo testitapausten ylläpito aina järjestelmän muutosten yhteydessä on erittäin tärkeää, ettei se testiautomaatiokokonaisuus pääse vanhenemaan. Mutta muita huomioitavia asioita, mitä kannattaa miettiä, on se, että kaikkia olemassa olevia testejä ei missään tapauksessa kannata automatisoida sellaisenaan. Eli jos on tehty jo sitä manuaalista testausta aiemmin, niin ei kannata niitä testejä sieltä kopioida, vaan sellaisenaan, vaan yhdistellä niitä, priorisoida niitä. Ja tosiaan kannattaa pyrkiä suosimaan sellaisia laajoja testikokonaisuuksia, tällaisia end-to-end päästä päähän tyylisiä ratkaisuja, jotka tavallaan simuloi sitä, miten se toiminnallisuus pyörii ihan todellisuudessakin alusta loppuun. Ja tärkeää on myös varautua tuollaisiin false positive-havaintoihin, eli niin sanotusti tällaisiin turhiin virheisiin, jotka voi olla aiheutuneita esimerkiksi siitä, että näitä automaatiotestejä suoritettaessa järjestelmässä on ollut ruuhkaa, serverit on ollut kuormittuneita ja kun
testi toistetaan, niin se meneekin läpi ihan ongelmitta. Totta kai näitäkin tällaisia false positive tuloksia voi hyödyntää, kun pohditaan tai halutaan selvittää esimerkiksi sitä, että mihin aikaan järjestelmässä mahdollisesti on enemmän kuormitusta. Ja juurikin tuo ympäristön kuormitus, niin kuin tuossa totesin, että Verohallinnossa testiautomaatio toteutetaan öisin, niin kannattaa senkin osalta tehdä jokin suunnitelma, serverikapasiteetin lisääminen tai juurikin testiautomaatioajojen aikataulutus siten, että se ei häiritse normaalia työskentelyä siinä testattavassa ympäristössä. Ja viimeisenä sitten hieman tästä testiautomaatiosta sijoituksena, eli niin kuin tässä on jo tullut ilmi, niin testiautomaatio on tällainen pitkäjänteisyyttä vaativa projekti. Ja sen myötä helposti saattaa olla se tilanne, että alussa testiautomaatio aiheuttaa enemmän kustannuksia kuin mitä se tuottaa säästöjä. Otetaan esimerkkitapaus. Jos meillä on yksittäinen manuaalitesti, jonka suorittaminen ihmiseltä kestäisi esimerkiksi 15 minuuttia, ja me halutaan se testi tuoda osaksi testiautomaatiota, niin sen toteuttaminen, se skriptin toteuttaminen, että saadaan se robotille valmiiksi, voi viedä ihan vaikkapa puoli päivää. Ja totta kai, jos me ajatellaan tätä lyhytjänteisesti, ajatellaan 15 minuuttia versus puoli päivää, niin totta kai 15 minuuttia kuulostaa paljon paremmalta. Mutta sitten kun sitä testiä toistetaan useita kertoja, ihmiseltä menee aina se 15 minuuttia, ja jossain kohtaa sitä rupeaa tympimään se, että se joutuu toistamaan samaa testiä uudelleen ja uudelleen, saattaa tulla inhimillisiä virheitä ja niin poispäin, kun taas robotti suorittaa sen testin esimerkiksi minuutissa kahdessa mukisematta uudelleen ja uudelleen, ja on tosiaan käytettävissä, niin kuin Iiris totesi, 24/7. Sen myötä testin yksikköhinta lopulta laskee ja muodostuu lopulta edullisemmaksi kuin se, että testiä toistuvasti testattaisiin manuaalisesti. Ja toinen, mitä kautta testiautomaatio usein tuo säästöjä, on parantunut regressiovarmuus, eli on vähemmän virheitä, jotka päätyy sinne julkaisuversioon asti, sitä kautta vähemmän kustannuksia, enemmän säästöjä. Mutta seuraavaksi voidaan mennä katsomaan sitä business-keissiä. Eli vähän lupailinkin sitä, että ihan tämmöistä konkretiaa siihen, että miten tässä teidän isossa valmishankkeessa, niin millä tavalla sitä hyötyä on siinä seurattu, mitä se on, mitä sillä on saavutettu, ja sitten vähän niin kuin lukujakin tähän tueksi, niin käydään tässä ihan aluksi tällainen asia läpi, että mitä yleensä nuo parametrit on, mitä näissä testiautomaatioratkaisuissa ja niiden business caseissa käytetään, ja siellähän selkeästi testiautomaatioinvestointi on yksi iso asia, mitä pitää laskea, ja siellä taustalla on automatisointia ja sitä ylläpitoa. Ylläpidosta saattaa joskus tulla jopa suuria kustannuksia sitten, kun niitä on todella paljon, niitä testejä. Ja tämä on esimerkiksi yksi asia, mitä Verohallinnossa seurataan tälläkin hetkellä ja jatkuvasti, että paljon siihen ylläpitoon menee aikaa tältä testiautomaatiotiimiltä ja tekijöiltä, että se ei vie sitten kokonaan sitä resurssia, vaan loppujen lopuksi saadaan uuttakin aikaiseksi. Ja tietysti kaikki lisenssit ja muu tähän liittyvä asia. Sitten taas toisaalta verrataan sitä, että mitä jos tämä kaikki olisi tehty manuaalisesti, ja sitten taas se, että kuinka paljon niitä julkaisuja on ja mitä virheitä, paljon niitä virheitä löytyy ja mikä se keskimääräinen kustannus näillä virheillä on. Kerroitkin tuosta valmishankkeesta, en käy enää uudestaan sitä sinänsä läpi, mutta kuitenkin kriittinen hanke, tärkeä meidän koko Suomen kannalta, että tämä hanke onnistui. Kuten kerroit, niin heti alussa tehtiin päätös siitä, että lähdetään testiautomaatio otetaan käyttöön tässä, ja heti alusta saakka määriteltiin sille tällainen business case ja mitä hyötyä siitä Verohallinnolle on ollut. Identifioitiin alussa kolme hyötykomponenttia: se työn arvo, mitä testiautomaatio suorittaa, ja sitten taas myös virheiden liittyvät kustannusten säästöt. Katsotaan niitä kohta tuossa tarkemmin.
mutta myös sitä aikatauluriskin pienentäminen, joka selkeästi on varmaan ollut se iso asia myös, että testiautomaatio otettiin käyttöön. Aikatauluriski oli kuitenkin sen tyyppinen, että sitä oli hyvin vaikea mallintaa ja se jätettiin tästä pois sitten näistä laskelmista. Mut mennään ihan tuonne lukuihin ja mitä se tällä hetkellä näyttää. Eli tämä itse hankehan päättyi tuossa maaliskuun lopussa tänä vuonna. Ja tässä näkyy tässä sen verran sitä, että kuinka paljon sitä henkilötyövoimaa olisi tarvittu, mikäli tämä määrä testejä olisi tehty, mitä robotti ja robotit suorittivat tuossa viimeisen sprintin aikana, ja yksi sprinttihän oli 2 viikon mittainen. Ja tässä täytyy ihan alleviivata. 2211 testaajaa tuskin olisi tätä työtä tehneet. Tämä on sen takia voidaan puhua, että tämä on laskennallinen hyöty. Joo, totta kai, jos meillä ei testiautomaatiota olisi ollut käytössä, niin tuo regressiotestaus olisi toteutettu eri tavalla. Mm. Totta kai siihen olisi tarvinnut rekrytoida manuaalisia testaajia, joskaan ei varmasti olisi rekrytoitu yli 2000 testaajaa tai edes lähelle sitä. Mutta totta kai se olisi tarkoittanut myös sitä, että meidän regressiovarmuus olisi ollut heikompi. Mm. Eli tällä pystyttiin varmistamaan se, että testejä ajetaan todella paljon ja varmistetaan sitä, että kaikki toimii. Kyllä. Hyvä. Mennään sitten seuraavaan esimerkkiin sieltä seuraavalle sivulle. No tässä on sitten tämä sama asia vähän toisella tavalla määritelty, eli siinä on tämä kokonaisinvestoinnit, mitä tässä on, niin kuin sanoinkin tuossa yksi parametreista, ja mitä tämä testiautomaation investoinnit on ollut, sekä sitten jos näiden ajettujen testien arvo olisi, jos ne henkilöt olisivat tehneet sen työn, eli tässä pitää todella huomata, että todellisuudessahan tätä ei olisi näin tehty, mutta ehkä se laskennallinen hyöty, niin on ihan huima tämä summa, eli joo, toisaalta laatu maksaa ehkä, mutta onko se taas meille hyvä asia, että meidän verotusjärjestelmä toimii? Joo, totta kai niin kuin tuossa tuon toimintavarmuuden osalta totesin, niin se on yhteiskunnallisesti elintärkeä asia. Ja sitä myöten tämä on sellainen asia, mihin mun mielestä on ehdottomasti kannattanut panostaa. Kyllä. Ja tuossa käyrässä on hyvin nähtävissä myös se, että testiautomaatio ei tuo saman tien niitä hyötyjä, vaan siinä ensin mennään huomattavasti pienemmillä tai lähes olemattomilla hyödyillä, kunnes ne hyödyt sitten rupeakin yllättäen kertautumaan ja sen jälkeen se hyötyjen kasvu on huima. Kyllä, juurikin näin. Hyvä. Katsotaan vielä eteenpäin. Noin. Sitten tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen ja tämä on sellainen, että tämäkin on laskennallinen, eli puhutaan siitä, että kuinka paljon virheitä tämä testiautomaatio ja sen suorittama työ, miten niitä on löydetty sieltä. Ja niitä virheitähän on varmaan muitakin, mutta tässä on ne virheet, jotka on todella kirjattu. Suurin osa niistä toki kirjataan, mutta että tämmöiset todelliset virheet ja niille asetettiin tällainen keskiarvo, laskennallinen virhehinta 5000 euroa. Tämä varmaan vaihtelee aika paljon. Joo, totta kai yksittäinen virhe voi olla hyvinkin mitätön. Voi olla kyse esimerkiksi järjestelmän sisäisestä kirjoitusvirheestä, joka ei edes asiakkaille asti näy, vaan ainoastaan järjestelmän loppukäyttäjille. Totta kai aina parempi, että tällaisiakään ei ole, ja nekin tulee tässä testiautomaation myötä havaittua, mutta ehdottomasti ei olisi mistään paljon kustannuksia aiheuttavasta virheestä kyse. Toisaalta virhe voi taas olla aivan massiivinen. Mietitään, jos meidän vaikka henkilöverotuksessa tapahtuu tosi iso virhe, joka vaikuttaa pahimmillaan satojen tuhansien asiakkaiden verotukseen. Mm. Sillä taas saattaa olla huomattavasti suurempia vaikutuksia kuin pelkästään 5000 euron edestä. Kyllä. Ja varmasti myös välilliset kustannukset. Asiakaspalvelu on varmaan tukossa, jos tällaista tapahtuisi ja muuta. Ja mitkä vaikutukset sillä sitten olisi? Joo, juurikin näin, että jouduttaisiin ehdottomasti asiakaspalvelua hoitamaan todella hartiavoimin sen jälkeen, ja asiakaspalvelu olisi tukossa varmasti pitkän aikaa. Joo, mutta vaikka me asetettiin tällainen, sanotaanko ehkä jopa aika
kohtuullinen virhesumma, niin siitäkin huolimatta tuo laskennallinen säästö tässäkin tapauksessa on noinkin huima kuin 4,4 miljoonaa näiden virheiden löytämiselle, ja se kuulostaa kyllä myös huikean suurelta. Joo, kyllä. Hyvä. Sitten mennään vähän tällaiseen, viimeiseksi ihan käydään läpi pikkasen sitä, että puhuit tuosta testien määrästä ja kuinka paljon niitä ajetaan per yö, ja sitten taas toisaalta puhuttiin tästä hinnasta ja miten se näyttäytyy. Niin tämä on mun mielestä siinä mielessä hyvät kuvaajat tässä, että nähdään se, että se alussa se investointihan on selkeästi myös, niin kuin siinä ensimmäisessä vai toisessa kuvassakin kuvaajassa oli, niin näkyy tämä, että alussa sitä säästöä ei todellakaan tule, mutta aika nopeasti, sanotaan tässä teidänkin tapauksessa näinkin isossa hankkeessa, niin noin vuoden kuluessa alkaa olemaan se kohta, kun vähän reilu vuosi, kun sitten ollaan jo niin sanotusti voiton puolella. Ja tässä näkyy myös se, että kuinka se yksikkökustannus, niin kuin sanoit, että saattaa olla jopa puoli päivää jonkun testin tekeminen viedä aikaa, niin tässä se sitten huomataan, että se on aluksi kallista, mutta sitten kun niin se robotti suorittaa niitä testejä, niin se yksikköhinta tippuu todellakin alhaiseksi. Ja jos ajatellaan, että se saattaa viedä sen 15 minuuttia siltä ihmiseltä, niin sitten taas robotin yksittäisen testin kustannus saattaa olla noinkin alhainen kuin alle puoli euroa. Juurikin näin. Hyvä. Tässä oli oikeastaan meidän tämä sisältö, ja mä ajateltiin, että me siirryttäisiin sitten tuonne kysymysten pariin. Katsotaan, onko meille tullut kysymyksiä sieltä. Saattaa olla, että ei näy. Juu, tuleepas täältä. Pieni hetki. Täällä on sellainen kysymys, että kuinka olette onnistuneet hyödyntämään tai käyttämään uudestaan testiautomaatioskriptejä, vai ovatko enemmän kustomoituja per järjestelmä? Joo, eli tosiaan mainitsin, että meillä on kahdessa järjestelmässä noita testiautomaatiotapauksia pyörimässä, niin totta kai aina kun uusi projekti, iso projekti käynnistyy, niin sille järjestelmälle tulee oma testiympäristönsä, jossa totta kai on kaiken näköisiä muutoksia tullut, mutta me pystytään aika vähällä vaivalla siirtämään meidän olemassa olevat testit sinne ympäristöön, pyöräyttämään ne siellä läpi, katsomaan, että minkälaisia virheitä sieltä tulee, käymään niitä virheitä läpi ja sitä kautta tekemään pieniä korjauksia niihin testeihin, että saadaan ne vastaamaan sitä muuttunutta järjestelmää. Eli sitä kautta meidän ei tarvitse missään nimessä tavallaan alusta alkaen aina skriptata näitä testejä uudelleen, vaan pystytään pitkälti käyttämään niitä samoja skriptejä hyödyksi. Kyllä. Heti perään samalta henkilöltä toinen kysymys, minkälainen testiautomaatiokattavuus sitten on? Eli minkälainen tavoite ja missä aikaikkunassa, mikä se tavoite tällä hetkellä on, tai mikä se nyt on ja mikä se tavoite on ja missä aikaikkunassa on tämä nähty, tämä mahdollisuus. Nyt meillä on toisaalta tämä valmis hankkeen osalta loppu, mutta sitten muu jatkuu, niin osaatko tähän ehkä sen kattavuuden ja tavoitteiden, että kuinka nopeasti yleensä niitä? Joo, eli tietenkään täydellistä regressiokattavuutta ei ole näin isojen järjestelmien osalta mahdollista testiautomaatiolla saavuttaa, eikä oikein ole järkevää edes sellaista tavoitella, vaan juurikin se priorisointi on tärkeää. Miettiä, että mitkä on ne kaikista kriittisimmät toiminnallisuudet, joiden hajoaminen aiheuttaisi kaikista eniten ongelmia. Ja sitä myöten sitten niistä aina lähdetään liikenteeseen, ja yleensä siinä vaiheessa, kun tällainen julkaisu käynnistyy, niin tärkeintä on se, että me saadaan aina kaikkien aiempien julkaisuiden toiminnallisuudet regressiotestattua hyvissä on ennen sen julkaisun tavallaan viemistä tuotantoon. Sitten taas sen julkaisun jälkeen ruvetaan toteuttamaan siinä kokonaisuudessa kehitettyjä testejä sitten osaksi testiautomaatiokokonaisuutta ja valmiiksi sitten taas seuraavia julkaisuja varten. Jos puhutaan tällaisista isoista projekteista, esimerkiksi valmis hankkeen suuret käyttöönotot tai tämä meidän nykyinen avahanke, niin
yleensä testitapausten määrä, mitä sieltä tuodaan testiautomaatioon, on erittäinkin suuri. Siellä puhutaan helposti sadoista, jopa ehkä tuhannesta testitapauksesta per iso julkaisu. Ja näiden toteuttaminen testiautomaatioon vie kyllä vähintään puoli vuotta, joskus vähän jopa enemmän, mutta näissä isojen projektien kohdalla meillä on julkaisusyki ollut kerran vuodessa, niin aina hyvissä ajoin ennen seuraavan julkaisun ajankohtaa meillä on ne testit pyörimässä sitten taas regressiota sitä julkaisua varten, että taas edelliset toiminnallisuudet on toteutettu. Ja jokaisen julkaisun yhteydessä meidän asiantuntijat arvioi, että onko tämä meidän kokonaisuus, testiautomaatioregressiokokonaisuus, kuinka kattava ja tarvitseeko tehdä sitten tällaisia lisätestejä, pieniä manuaalisia regressiotestejä siihen lisäksi. Ja pääsääntöisesti, jos meillä on tosiaan 4500 testitapauskokonaisuutta tällä hetkellä testiautomaatiossa, niin manuaalisesti tarvittavien testien määrä jää kokonaisuudessaan selvästi alle 500, puhutaan ihan yksittäisistä sadoista. Et siitä ehkä on vähän nähtävissä sitä meidän testiautomaation kattavuutta. Joo. Tällä hetkellä. Hyvä. Meillä on 6 kysymystä vielä jäljellä. Katsotaan, ehditäänkö kaikkia. Jos ei, niin voidaan palata sitten muita kanavia pitkin. Sitten tässä on, mihin olette vetäneet rajan testausautomaation rakentamisen osalta, eli legacy vs. vain uudet ympäristöt? Joo, ja eli, kuinka arvioidaan tätä asiaa? Joo, eli legacy-ympäristöistä on jokaisen tällaisen käyttöönoton myötä, aina kun on saatu sen legacy-ympäristön toiminnallisuudet siirrettyä tuohon meidän uuteen valmisohjelmistoon, niin sitä kautta sitten tavallaan päästy eroon. Ja testiautomaatiossa ollaan keskitytty sitten tähän, pelkästään tähän valmisohjelmistoon ja totta kai oma veroon ihan sen takia, että nämä legacy-järjestelmät on ollut poistuvia ja on ollut tiedossa, että sitä varten ei ole nyt kannattanut enää testiautomaatiossa panostaa. Ja lisäksi legacy-järjestelmien testauksessa on myös se haaste, että helposti sieltä tulee sitä todellista asiakasdataa, ja sitä me ei tosiaan testiautomaatiossa tällä hetkellä käytetä. Joo. Onko testiautomaatioajoissa jotain riippuvuuksia edellisiin ajoihin, ja eli onko niissä joku määrätty järjestys vai voiko niitä ajaa useampia yhtä aikaa? Joo, tuo on hyvä kysymys. Eli meillä on mietitty sellaiset kokonaisuudet, eli puhutaan tällaisista nimenomaan testiautomaatioajokokonaisuuksista, jotka saattaa sisältää yksittäisiä testejä muutamasta testistä kymmeniin testeihin. Ja nämä ajot on aina rakennettu siten, että siellä voi olla näitä keskinäisiä riippuvuussuhteita. Eli saattaa olla tilanne, missä me edellisessä testissä rakennetaan vaikka jonkun asiakkaan luominen, niin mietitään siihen liittyvät toiminnallisuudet ja varmistetaan ne. Ja sitten seuraavassa testissä sitten jatketaan sillä edellisessä testissä luodulla asiakkaalla verotusprosessin testaamista eteenpäin. Ja totta kai tällaisissa testeissä on kriittistä, että ne ajetaan oikeassa järjestyksessä. Kokonaisuudessaan tosiaan meillä on se yli 30 robottia, jotka on yhtäaikaisesti toiminnassa, ajaa näitä isoja kokonaisuuksia, mutta jokainen kokonaisuus itsessään on rakennettu siten, että siellä tavallaan on tämä looginen järjestys, missä ne testit etenevät, ja ne voidaan tavallaan, useampi testikokonaisuus voi olla käynnissä yhtäaikaisesti, mutta tärkeää on, että se testikokonaisuus itsessään ajetaan juuri siinä järjestyksessä, mikä sinne on toteutettu. Joo. Sitten vähän tämmöinen laajempi kysymys, katsotaan vastataanko vaikka yhdessä, niin millaisissa tilanteissa yrityksen kannattaisi harkita testiautomaation käyttöä? Joo, eli totta kai, jos on kyse isosta järjestelmästä, tai vaikka ei olisi hirvittävän iso järjestelmä, mutta jos siihen tehdään nopealla syklillä muutoksia, on tiedossa, että näitä julkaisuja tulee usein ja jokaisen julkaisun yhteydessä pitäisi aina se regressiotestaus hoitaa, niin jos niitä testejä alkaa kertymään niin paljon, että se ei enää manuaalisesti ole kannattavaa, niin silloin ehdottomasti kannattaa testiautomaatiota hyödyntää. Joo, ja ehkä nostaisin itse myös tässä, että jos ne testit on sellaisia hyvinkin usein toistuvia, ne on tylsiä, tehdään samoja testejä eri kohteissa ja muissa, ja niin, tai eri selaimilla muun muassa tai jotain tämän tyyppistä, niin silloin ehkä kannattaa miettiä sitä, että voisiko nämä automatisoida ja sitä kautta saada henkilöt sitten vähän mukavampiin töihin. Joo, juurikin näin. Että jos on joku yksittäinen testi, jonka on tarkoitus toteuttaa 2 tai 3 kertaa esimerkiksi koko elinkaaren aikana,
niin ei välttämättä ole tarpeen, että sitä tuodaan testiautomaatio. Voi olla järkevämpää, että se jokaisella suorituskerralla toteutetaan manuaalisesti, mutta kun niitä toistoja alkaa olla riittävästi, niin testiautomaatio on ehdottomasti kannattava. Joo. Sitten, onko suorituskykytestejä automatisoitu ja jos on, niin kuinka usein niitä ajetaan? Suorituskykytestaus meillä on tällä hetkellä täysin tuon toimittajan vastuulla. Eli tässä tapauksessa Fast Enterprises vastaa suorituskykytestauksesta ja siinä mielessä me ei olla testiautomaation puolesta siinä mukana, mutta totta kai testiautomaatiotyökalut kyllä soveltuvat suorituskykytestaukseen aika hyvinkin siinä mielessä, että siellä pystytään pommittamaan esimerkiksi palvelupyyntöjä järjestelmään hyvinkin paljon ja katsomaan, että pysyykö järjestelmä siinä mukana. Mutta valitettavasti meillä tosiaan ei sitten ole käytössä, että pystyisin tuohon meidän näkökulmasta vastaamaan tarkemmin. Joo, täällä on selkeästi nyt niin paljon kysymyksiä tullut, mutta mä vähän pompin näitä ja katsotaan, vastataan näihin, jotenkin palataan sitten tässä vähän eri kautta, vaikka sitten keskustelujen kautta laitetaan linkkejä. Täällä on testiautomaation uusista tuulista, kysytään miltä näyttää tulevaisuutta ajatellen, mitä testiautomaation saralla on tulossa uutta. Tässä on ehkä, voin ehkä vastata sillä tavalla lyhyesti ja voidaan palata tähän myöhemminkin, niin tämmöinen tekoälyn valjastaminen siihen testiautomaation käyttöön, niin se on ihan selkeästi se yksi asia, mikä ehkä uusimpia tuulia tai uusia tuulia, jotka on nyt käyttöön tulossa ja ovatkin jollain tasolla jo käytössä. Oliko sulla tähän jotain vai? Joo, no tekoäly ei vielä meillä verohallinnon testiautomaatiossa varsinaisesti ole mukana, mutta tosiaan varmasti tulee jossain varmastikin. Sitten täällä on, mitä ohjelmistoa käytätte testiautomaation kehityksessä? No tässäkin on useita, mutta... Joo, no siis Robot Framework-pohjainenhan tämä meidän järjestelmä on. Seleniumia siellä on taustalla, Pythonia taustalla. Skriptien kirjoittamisessa käytetään useita sovelluksia. Siihen käy ihan perinteisestä Notepadista lähtien sitten paljon kehittyneempiinkin järjestelmiin, käytännössä millä tahansa melkein järjestelmä, millä pystytään ihan tällaisia tekstitiedostoja käsittelemään. Ja sitten tavallaan se kokonaisuus, jonka kautta testit ajetaan ja tulokset nähdään, on Jenkins. Että noista järjestelmistä totta kai voi tarvittaessa kertoa tarkemminkin, mutta varmaan tässä yhteydessä ei aika siihen riitä. Joo. Ja tässä olikin kysymys vielä, että mitä työkalua käytätte test management puolella sekä testiautomaatiota varten, mutta... Joo, tavallaan siinä management puolella meillä on sitten toi Fastin kehittämä projektinhallintatyökalu käytössä, mitä käytetään noissa meidän projekteissa, ei pelkästään testiautomaation puolella, vaan muutenkin. Joo. Ja yksi kysymys meillä täällä jää vielä vastaamatta, mutta kello on tasan. Mä ehkä nopeasti tässä sen verran tasan, että onko testiautomaation käyttö kallista? Se, mitä tuossa äsken käytiin mun mielestä läpi, niin se voi olla kallista, jos sitä ei rakenna järkevästi. Joo. Sanotaanko näin? Juuri ja näin. Mielellään tästä keskustellaan lisää tästä aiheesta. Ja jos se rakennetaan hyvin, niin se varmasti ei ole myöskään kallista, vaan se tuottaa hyötyä enemmän kuin maksaa. Ja totta kai investointeja vaatii, mutta antaa enemmän vielä takaisin moninkertaisesti. Hyvä. Nyt kello on tasan 11 ja mä sanon meidän puolesta varmaankin, että kiitos Janne. Oli tosi mukava, että Kiitoksia. Pääsit kertomaan ja huippu hienoja juttuja olette saaneet aikaan ja tiedänkin siitä. Ja ihan mielettömän hienoa. Ja muistutan, että tämä webinaarisarjahan jatkuu ja siellä on seuraava webinaari, olisiko ollut muutaman viikon päästä, mutta siitä tulee teille myös ilmoitus sitten tuossa viestissä, missä tallenne tulee. Mutta meidän puolesta kiitos ja Kiitoksia. Oikein mukavaa, että olitte mukana kanssamme tänään.